sanat saita, itala ja äveriäs ovat kaikki alkuperältään tuntemattomia. Niille ei siis ole olemassa mitään alkuperän selitystä. Ei murrelevikkiä, ei joukkoisetymologiaa, ei lain etymologiaa. Paitsi että ne ovat tietenkin kaikki peräisin. Suomi jalostelija, leivikko, umpilisäke. Suomi on elokuva, oikosuuhu, penisiliina. Suomi on heteka, muilutus, sota. Aivan kiva, kun kuulevat aina, niin kyllä sanoin, niin, että mä oon kuullut, että ne aina kysyy mulle, miten viitotaan moi? No hei, miten se viitotaan? Miten se viitotaan? Vai ei voi olla totta? Voisi vai olla? Ei kai, moi! Ja me poikkeamme, että jokaisella voi hämätä, voi entä jättää.